Mutta kun se on nyt jo virallinen. Siellä on niin vanha DHR, että melkein uuden DHR on sinne vielä. Ja kato, kun se on, mutta eihän se ole kauhean paha. Siis mitenkään tässä on ihan ajoittu. Varmaan tällä viikolla ollaan. Ja minä tullut Mettille, että näillä päästöjä tekee ihan niin normaalisti. Täällä pystyy tämän yritämään toistaa, mutta ei ole. Se oli huono tunteja. Eihän nyt kaikki. Ei, mulla tuolla metässä grillit. Ei kerralla. Myös pistää eri sarjoihin erinomaiset palaiset. Vaikka avotuli oli kyllä kielellä. Ei oo. Mutta mun kohta toi katoos. Tässä siinä jo tulee jonojärjestyksessä. Täpitä tulee korona. Viisikö se on, mikä pitää? 5 minuuttia! Se on semmoinen... Joo. Mitä pitää sanoa? 30 sekuntia 15 ja aja. Ei tarvi olla ihan sekunti. 30 sekuntia. Tonne hei, tänne ajan. Suoraan nyt sitten tänne.
Senkin voi se mukilla ohittaa. Joo, kun on voimaa painaa. Tarvitsin varmaan.